Hello. Viime viikolla tuli kysyttyä asiakkaalta muutama kysymys, jonka ajattelin jakaa sulle. Tämä on nykystrategian happotesti. Onko se kiteytetty vai ei? Ota paperi ja kirjoita sille eka otsikko. Purpose, suuri tehtävämme. Mikä se on? Sitten kysy itseltäsi skaalalla 1-10, kuinka inspiroiva se on asiakkaille. Oliko helppo vastata? Innostiko vastaus? Voiko parantaa? Paljastavaa. Jatka selvittämällä, mikä on ykkösfokusalue. Kirjaa se paperille. Entäs fokusalueet 2 ja 3? Ovatko vastaukset selviä vai joudutko pohtimaan? Jos itse joudut pohtimaan, miten muut ihmiset? Osataanko suunnistaa strategian ytimen suuntaan? Strategy is how. Kertoo, miten haluamme edetä. Kuinka hyvin strategia siis rokkaa? Lopuksi tee kokonaisarvio, onko tämä innostava ja voittava ajatus. Maila mulle, minkä numeron sait. Ja miten sitten implementointi? Paljastava happotesti.